täytyy kyllä sanoa, on taas niin kuin vähän semmoinen kiiskinpojan karkkipäivä tänään, että sai tällaisen Audi A7 3-litrisen V6 tuplaturbodieselin. Vuosimalli on 2016 ja 161 000 ajettu, niin tästä kun on hintapyyntö, se olisi 44 000 ja rapiat, niin väkisinkin nykyään tulee tämän hintaisia autoja verrattuna siihen, mitä on tarjolla näitä niin sanottuja ekologisia vaihtoehtoja, täyssähköautoja ja plug-in hybridejä eli blugareita, niin kyllä täytyy sanoa, että kyllä tällainen diesel V6 3-litrinen, jossa on 320 heppaa ja vääntöä 650 newtonia, niin ei jumalauta, kyllä täytyy sanoa. Mikä siellä muuten nyt taas vissiin, pitäisi noita rengaspaineita tarkistaa. No nyt se sitten sammui itsekseen, niin kyllä täytyy sanoa, että tässä sitä on oikeaa niin kuin sellaista ajamisen makua. Ei siis, mä en osaa yksinkertaisesti kuvitella, että jollain batteriautolla, vaikka se olisi minkälainen äänetön ja muuta, niin kyllä se toi murahdus, kun tosta ai, kun painaa muuten tällä tiellä. Mä oon saanut noita tolppakamerasakkoja. Ainakin yhdet oli matkalla viemään poikaa tutustumaan ammattikouluunsa Turkuun joskus. Aikanaan silloin oli joku, mikähän mulla oli, Kia Sorento vai mikä mulla oli alla, niin nyt ajetaan tällaisella Audilla, niin tässä kyllä niin kun täytyy oikein kaasujalkaa, melkein pitäisi olla joku sellainen saakelin lukko tuolla, että se ei pedaalia polkaise, kun tää on niin jumalattoman makosaa ja pakotonta. Tämähän on nyt, kun tästä on 44 tonnia rapiat pyyntöjä, täällä on nyt sitten kyllä mittarin lukema joku 162 tonnia. Tehän tää nyt niinku uusi noin lukujen valossa on, mutta ei se kyllä missään tässä autossa tunnu mitkään kilometrit. Tämähän on ihan hirveen makea tää sisustuskin. Tää on 12 tonnia joku varustepaketti nahkasisustuksineen päivineen ja tää tolppakamera, ai, kyllä jos ei nyt olisi oikein erikseen keskitty, niin kyllä olisi taas voinut iloisesti hulmahtaa ohi. Jokuhan voi tätä tietysti nyt, kun dieselitkin on jonkunlainen kirosana tänä päivänä, niin tätähän voi joku pitää jonkunlaisena ympäristöhirmuna, mutta mä en kyllä siihen typeryyteen lähde, koska tässä on niinku nuo CO2-päästöt näyttää, kun mä tässä katselen tätä automyymälän tuoteesittelyä tai hintalappua, niin tässä on 167 grammaa kilometrillä CO2-päästöt. Mun mielestä sellaisen pitäisi kyllä Suomen kaltaisessa maassa, kun asutaan harvaa ja etäisyydet on pitkiä, niin sen pitäisi olla ihan riittävä alhainen luku. Se oikein tällaisella autolla kun ajaa, niin oikein harmittaa se, että tuntuu, että niinku semmoinen automiehen, niin sanotusti oikean automiehen aika alkaa olla ohi, että autoilusta ei enää saisi nauttia. Mäkin olen ajanut kaikenlaisia sähköautoja, kalliimpiakin sähköautoja, niin en mä kyllä osaa kuvitella, että niistä kyllä tällaista ajamisen riemua voisi mitenkään saada. Tää on niin, no nythän tää menee jo vähän niin kuin, ihan kuin mä olisin joku mainosmies suunnilleen, mutta mä oon kyllä vilpitön mielipiteessä, niin että jos mun pitäisi nyt lähteä sitten... nyt 120. Joo, ai. Kyllä nyt, oi. Nyt mitäs nämä pakettia on? Tämä on kesänopeudet. Mitä nämä oikein hiihtää täällä? Tämähän on suunnilleen niin kuin... Tämähän on niin kuin, menisi jollain niin kuin... Joskus kun mä ajoin jollain plug-in hybridillä aikanaan, poika oli pieni ja se oli kyydissä ja mä ajoin sitten yhdessä parkkihallissa semmoista mateluvauhtia, että tämähän on kuin näitten mummojen sähkömopot, nämä plug-in hybrid ja sähköautot, niin vaikka tää kulkee ihanan hiljaisesti ja sellainen kuutoskone tuolla taustalla hörlöttää, niin tässä niinku tuntee oikeesti ajavansa. Kyllä mä sanoisin, että äänestetään jatkoon!